28. kesäkuuta 1896 nähtiin Suomessa ensi kerran Lumière-veljesten kiertävä elokuvaesitys. Ensimmäinen suomalainen fiktioelokuva Salaviinan polttajat ilmestyi vuonna 1907. Elokuva oli arviolta 10–20 minuuttia pitkä. 1910-luvulla elokuvatuotanto oli vähäpitoista toimintaa. Vuonna 1916 Venäjän viranomaiset määräsivät kuvauskiellon maailmansodan takia. Suomen ensimmäinen filmikuva, Suomi-filmi Oy, perustettiin vuonna 1919. Suomalaisten mykkäelokuvien nousukausi alkoi vuonna 1920. Suomalainen elokuvatuotanto yleistyi myös ulkomailla, kuten Norjassa, Ranskassa, Ruotsissa ja Yhdysvalloissa. Suomi siirtyi äänielokuvien maailmaan vuonna 1930. 1939–1945 tuli vastaan tuotannollisia ja poliittisia vaikeuksia, sekä elokuvatuotanto pysähtyi sotien vuoksi. 1955 ilmestyi Suomen elokuvan historian suurin menestys, Edwin Laineen Tuntematon sotilas. 1960-luvun alussa studioiden tuotanto oli edelleen suosiossa. Spede Pasanen nousi 70-luvulla suosioon. Värikuvat yleistyivät 70-luvulla. Ensi-iltojen määrä laski. Kaudella ilmestyi vain 80 pitkää kotimaista elokuvaa. 1980-luvulla suomalainen elokuva menestyi ja sai ensimmäiset kansainväliset voittonsa. 1990-luvun alussa elokuva-ala vajosi lamaan. Vuosikymmenen lopulla alkoi jälleen nousukausi. Vuonna 2000 kotimaiset elokuvat alkoivat saada enemmän suosiota ulkomailla.